Huhuu, tervetuloa Videospacein videojoulukalenteri. Minä olen Videopukki ja se on 3. päivä joulukuuta erään vuonna 2023. Ja nyt avautuu luukku numero 3. Jyri Kilpeläisen videojoulukalenterista sitten. Elikäs niinhän siinä kävi, että sai tämmösen hirveen lahjoituksen, sain tämmösen ison boksin, kuulkaa sitten, Videopukki sai semmosen, että pääsee vähän availemaan ja unboxailemaan joulukalenteriksi teille sitten. Ja tästähän on tullut toistaiseksi pari filmiä, laadukasta filmiä, ja tämähän oli se alkuperäinen huutokasetti, minkä tähden sitten minä huusin tätä, tai siis sain tämän boksin sitten, mutta sittenhän se vähän lähti rönsyilleen, joten katsotaan nyt sitten, että mitä täällä tällä kertaa on. Sillä nyt aukeaa mikäpä muukaan kuin luukku numero 3, niin kuin Tampere. Okei, Tampereen Videopukki avaa videoluukku numero 3 ja katsotaas mitä täältä löytyy. Nyt ei olekaan kyseessä mikään Blu-ray-levy, vaan nyt on varmasti kyseessä VHS Vilmi. Siltä se ainakin tuntuu, siltä... Ai, nyt se on siinä! Kissa on ulos kaasista nytten ja voimme ilolla todeta, että nyt on kyseessä Kirjo H. Santiakon Action Vilmi 80-luvun puolivälistä. Ja kerrankin nyt tuli sitten semmonen elokuva, minkä olen nähnyt sitten, eli Silk on kovaotteinen tämmönen naisdekkari, joka työskentelee Filippiineillä ja sitten yrittääkö se sitten jotain huumekauppiaita sitten metsästää tai jotain. Tästä on hieman kauan sitten aikaa, kun Videopukki viimeksi katsoi tämän tämmösen Silk-elokuvan, mutta Videopukki kyllä on katsonut monta Kirjo H. Santiakon elokuvaa ja vanha viisaushan kertoo, että kun olet nähnyt yhden Kirjo H. Santiakon elokuvan, niin olet nähnyt ne kaikki. Se on kiinalainen sananlasku. Mutta tästähän on 1 ja 2. Mun mielestä ainakin 2 osaa on tehty näitä silkkejä kyllä. Mutta tässä on kyseessä Junomedian kasetti ja mulla taitaa olla se isokoppainen tällä, joten tää on sikäli niinku ehkä turha meikäläiselle, joten näitä voi sitten pistää arvontaan palkinnoksi, jos jollekulle tämmönen sitten kelpaa sitten. Hän on pehmein, mutta kovanaamaisin jepari koko Honolulussa. Ai niin, oliko se sitten Honolulu? Mutta siis ihan varmasti oikeesti nämä on kuvattu Filippiineillä, ei todellakaan varmaan Honolulussa ole kyllä. Olen lähes varma tästä asiasta. Sitten takakansi sanoo, Jenny Slaton on Silk, pehmein ja myös kovanaamaisin jepari koko Honolulussa. Silk ja hänen poliisikaartinsa joutuvat hirveän tulituksen keskelle, kun he ovat käräyttämässä suurta huumeliikaa. Mähän sanoin, että metsästää huumemiehiä sitten. Kun tutkimukset edistyvät, hän huomaa, että huumeiden salakuljetus on vain pieni osa suuren rikollisliikan toimintaa. Tutkimusten jatkuessa tapahtuu sarjamurhia, joiden uhreina ovat vapautetut rikolliset. Silk saa selville, että näillä on yhteyksiä, ja hän pitää myös tehokkaasti huolen siitä, että selvittelystä tulee vähintäänkin väkivaltainen. Joo. Aktion elokuvatoimintaa, en muista oliko tissejä, mutta räjäytyksiä varmaankin jonkun verran ja ammuskelua, verisiä, väkivaltaisia kohtauksia. Sopii hyvin jouluun ja toivottavasti luo kaikille, myös Videopukille, hyvää joulumieltä. Hei, kiitoksia. Kiitoksia todella paljon sinne Jyrille ja kiitoksia kaikille kanavan Supersäkki-jäsenille, joiden nimet tässä niin kuin oikeassa reunassa nyt tällä hetkellä puhuvat. Hei, huomenna uusiin videoseikkailuihin. Mitähän sieltä videokalenterista huomenna tulee? Tule katsomaan aamusta sitten ja jännitetään. Mitä löytyy? Huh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 u